Kiva, kun oot kahtomassa taas mun uutta videoa. Mä oon ihan liekeissä täällä kuvannut teille näitä videoita. Tänään on sunnuntai. Niin kuin ehkä taustalta näkyy, oon siivonnut täällä. Ajattelin kuvata teille nyt asunnon esittelyn. Sitä pyydettiin jo heti. Mä ajattelin, että no vitsi, että se on kyllä kiva kuvaa ja silleen helppo toteuttaa. Mä en nyt höpise tähän alkuun liikaa, vaan mä päästän nyt teidät kattoon tätä mun kämppää. Siinä oli mun pieni söpö 34 yksiö. Täällä mä oon kyllä viihtynyt reilu pari vuotta, mitä mä oon nyt täällä Vaasassa opiskellut, niin sen aikaa on nyt sit asunut täällä. Ja kyllä voin sanoa, että on sit jossain vaiheessa haikeeta, kun täältä muuttaa pois. Et on tää ollut kyllä niin kiva koti. Tämmönen lyhyt ja ytimekäs video, mutta ei tästä nyt viittinyt tehdä mitään hirveän pitkää. Mä lopetan tämän videon tähän. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon ja jätä tuohon alas kommenttia. Kerro, mitä mieltä sä olit. Me nähdään varmaan taas huomenna tai katsotaan milloin tulee seuraava video. Moikka!